Hyvää kansallista veteraanipäivää suomalaiset, hyvää kansallista veteraanipäivää arvon veteraanit. Veteraanipäivää on vietetty Suomen sotaveteraanien kunniaksi 27. päivä huhtikuuta yleisesti vuodesta 1987 lähtien. Veteraanipäivä on siis häkellyttävän uusi juhlapäivä. Mielestäni sitä olisi voitu viettää jo vuodesta 1945 alkaen. Mutta hyvä näin. Veteraanipäivänä on syytä pysähtyä hetkeksi, katsoa Suomen lippuun ja tunnustaa se tosiasia, että joku joskus antoi suuren uhrin sille, että me saamme tänä päivänä elää tässä yhteiskunnassa nimeltään Suomi. Tämä on itselleni niin tärkeä asia, että arvoasteikoilla se on niin korkealla, että korkeammalle ei mikään pääse. Se, että saan elää rakkaimpieni, perheeni, ystävieni, läheisieni kanssa Suomessa. Suomen siniristilipun alla ylpeänä siitä, että tämä pieni kansakunta on yhä olemassa. Sen mahdollisti aikoinaan joukko miehiä ja naisia, joilla oli todellakin se paljon puhuttu talvisodan henki. Veteraanipäivänä usein muistellaan erilaisia sotiemme sankareita ja esimerkiksi mannerheimillisesti ritareita, joille kuuluu valtava kunnia niistä yksilösuorituksista ja rohkeudesta, taidosta ja tahdosta puolustaa isänmaatamme viimeiseen hengenvetoon saakka. Uhmaten omaa terveyttään ja henkeä nämä miehet tekivät sellaisia tekoja, jotka sen aikainen päällystö katsoi sitten mannerheimiristin arvoiseksi. Se kunniaosoitus on sotiemme sankareille hieno. On kuitenkin hyvä muistaa, että näiden veteraanien ja näiden ritareiden suoritukset mahdollisti aina joukkue, osaston, pataljoona. Ne rintama kaverit, jotka tukivat niitä toimenpiteitä ja joskus kannustivat, mutta aina olivat mukana turvaamassa kaverinsa henkeä. Nämä veteraanit mahdollistivat sen, että tänä päivänä esimerkiksi täällä eduskunnassa me päätämme Suomen laeista ja suomalaisten asioista. Mikäli nämä veteraanit eivät olisi antaneet sitä uhria, minkä antoivat, niin näin ei olisi. Tästä syystä toivon, että jokainen suomalainen kunnioittaa tätä päivää. Noita Suomen tunnuksia, jotka tänään liehuvat ympäri Suomen. Ja muistavat sen yhteisen tahtotilan, että se mitä esi-isämme meille saavutti, niin säilytetään se. Minun mielestäni jokaisen poliitikon olisi syytä muistaa, että lakeja laatiessamme ja päätöksiä tehdessämme näiden miesten historialliset teot täytyy kulkea mukana. Toivon, että kun lähitulevaisuudessa meidän eteemme tulee erilaisia lakiesityksiä, niin omia lakiesityksiämme kuin Euroopan unionistakin tulevia, jokainen kansanedustaja pitää mielessään, että Suomen itsenäisyys, tämän valtion suvereniteetti kaikilta osin säilyy. Se on se meidän velkamme, aito velkamme sotiemme veteraaneille ja niille sukupolville, jotka sen jälkeen rakensivat tämän isänmaan. Omalta osaltani kiitos jokaiselle erikseen ja yhdessä. Kiitos sotiemme veteraanit.